Hanna-Leena Ronkainen, tämä on 3. kesä, kun et enää pelaa ammattilaisena. Siirryit hyvin nopeasti valmentajaksi ja sen jälkeen koko bisneskuvio on laajentunut voimakkaasti. Mistä tämä kaikki lähti liikkeelle? No kyllä oikeastaan se opettamiskuvio oli niin kuin alkujaan ihan selvä, että sit jos mä en enää itse pelaa, niin sit mä haluan opettaa. Ja oikeastaan sillä se alkoikin. Ja sitten ensimmäisenä talvella niin oikeastaan mun mies heitti tämmöisen ajatuksen, kun tuli sopiva tyhjä tila tänne hallitila eteen, että pistetäänpä tämmöinen talviharjoituspaikka pystyyn. Ja mä sen jo siinä aika usean otteeseen torjuinkin, että no ei me nyt tommosia hulluja juttuja lähdetä tekemään, mutta ajateltiin sitten, tai pyöriteltiin sitä ajatusta mielessä ja niin me sitten siihen lähdettiin ja aika monet muutkin näistä bisnesideoista niin tulee mun miehen puolelta ja yleensä mä ehdin ne jo pari kertaa torjumaan, kunnes hän sitten jotenkin saa kelkan käännettyä siihen, että kyllä tämä nyt kannattaa ja lähdetään tekemään, että et sä halua pelkkä keskiverto-opettaja olla vaan ja niin kuin en halua ollakaan, niin sitten lähdetään hommiin ja mutta et mä oon sitten kun johonkin aletaan, niin sit mä oon kyllä niinku kova tekee hommia ja itse taas on sit niinku tavallaan asiakaslähtöinen ihminen, että sitten kun tehdään asiakkaiden kanssa hommia, niin tehdään sit hyvin. No nyt kuitenkin aika nopeasti te aloititte myös niin, että toimitte kilpailujen järjestäjänä. 2 LET Access Tourin kisaa on takana ja esisopimus LETin kisasta on tehty. Eikö se ole aika iso haaste? Kuitenkin se on, kysymys on noin 600 000 € budjetilla pyörivästä kilpailusta. No totta kai se on iso haaste, mutta me ollaan nyt nämä pienemmät LET Access Tourin kisat viety hienosti läpi ja tavallaan siitä ollaan saatu voimia ja muutkin tahot tavallaan uskoo meihin ja meillä on jo hyviä yhteistyökumppaneita ja ketkä kans haluaa, että se LETin kisa tulee onnistumaan. Ja se on ollut mielenkiintoista nähdä, että kun me ollaan tuotu se julki, että nyt meillä on ihan oikeasti esisopimus tehtynä ja aikomus tämä järjestää, niin meihin päin ollaan oltu yhteydessä sekä yrityspuolelta että sitten kenttäyhtiöt on ollut yhteydessä, että haluaisivat toimia mahdollisesti kisa-areenana sitten tulevina vuosina. Niin kyllä selkeästi niin kuin yhteinen tahto on aika monilla, että meidän täytyy saada naisten kisoja ja letti tänne Suomeen. Teillä on ollut tässä LET Access Tourissa liitto vahvasti mukana. Mikä on Golfliiton rooli tässä LETin kilpailussa? No tietysti Golfliitolla on aika hyvä kisaorganisaatio, joka on tietysti nyt näissä meidän LET Access-kisoissakin ollut ja heiltä varmasti tulee se kisaorganisaatio paikalle. Ja tietysti Golfliitolla on myös hyviä suhteita ja tietysti heillä on myös niin kuin tahtotila kaikin mahdollisin keinoin olla tässä apuna. Että kyllä me niin kuin, vaikka nyt taloudellinen vastuu liitolta on siirtynyt meille, niin tietysti hyvässä yhteishengessä yritetään edelleen viedä asioita eteenpäin. Miten entisenä kilpapelaajana, miten tärkeänä sä näet sen, että Suomessa pelataan ammattilaiskisoja? No kyllä se on tärkeää. Siis ihan se, että pääsee aika pienillä kustannuksilla pelaamaan kisaa. Ja se, että meidän suomalaiset golfarit tavallaan pystyy sitten vähän vertaamaan sitä omaa tasoansa, että missä mennään ja kuinka kaukana ollaan. Tai sitten toisaalta taas toivottavasti huomataan, että kuinka lähellä ollaan, että paukkuja on meidän suomalaisilla pelaajilla pärjätä siellä Euroopan tourilla. Et kyllä se on, ja sitten ihan koko lajin niin kuin näkyvyyden ja niin kuin tietoisuuden kannalta niin on tärkeää, että meillä on iso kisa Suomessa, joka sitten toivottavasti herättää mielenkiintoa ihan muissakin kuin golfareissa. Miten golf on saanut nyt olympiastatuksen? Millaisena sä näet sen golfin kannalta? No se on nimenomaan tämän varmasti näkyvyyden ja yleisen kiinnostavuuden kannalta tärkeä asia. Et kyllähän se aina kun on olympialaji kyseessä, niin eri tavalla tulee näkyville ja ihmisiä kiinnostaa. Ja tietysti se, että jos me saataisiin tuonne Rioon 4 edustajaa pelaamaan, niin se on varmaan aika iso määrä niin kuin golfpelaajia olympiajoukkueessa. Miten nyt kun pelataan LETin kisa täällä ja varmasti moni juniori pelaaja miettii, että siellä mä avaan niin kuin ensimmäisen testini kansainvälisillä areenoilla, niin millaisia neuvoja sä antaisit? Sulla on kokemusta ammattilaisuudesta. Joo, neuvoja on tietysti aina hirveän helppo antaa täältä, kun kaikki on niin helposti sanottu, mutta vähän vaikeammin tehty, että kun se on aina se klassinen, että pelaa omaa peliäsi. No, sitähän se tietysti on, että sitä pitäisi pystyä pelaamaan, mutta toivottavasti tulisi ennemminkin semmoinen, että ne, ketkä tulee pelaamaan ekaa kertaa LETin kisaa, niin näkee tavallaan sen, että ei se niin erilainen ole, siis se pelihän ei muutu siitä miksikään. Et jos ne paineet tulee jostain, niin itse ne itselleen luo. Ja se, että ihan tavallisia ihmisiä ne LETin pelaajatkin siellä on, että ei ne ole mitään yli-ihmisiä tai niin kuin saavuttamattomissa olevia, mitä on vaan telkkarista ihaillu, että ihan tavallisia pelaajia ne siellä on. Että toivotaan, että osaa kääntää sen niin kuin positiiviseksi kokemukseksi. Kuka voittaa täällä pelattavan LETin kisan? Kuka suomalainen? No tällä hetkellä tietysti varmaan Minea. Minea on ehkä kaikista tasaisin kuitenkin meidän pelaajista. Että tässä on tietysti pari vuotta nyt aikaa, että siellä on kyllä muutama aika hyvä naispelaaja väijymässä taustalla, mutta katsotaan. Ketä esimerkiksi? No Noora Tamminen on mun mielestä esittänyt ihan hyviä otteita, että hän pystyy parhaimmillaan pelaamaan tosi hyviä kierroksia ja tekee paljon pirkkuja, mikä mun mielestä on tärkeää, että pystyy pelaamaan hyviä kierroksia. Et vaikka pelaisi tasaisesti 7-4, 7-3, niin sille ei vielä pärjätä ihan huipulla. Ja tietysti mä en osaa sanoa, että ketä näistä meidän, ketkä tällä hetkellä pelaa amatöörinä, Sanna Nuutinen ja Krista Bakker, että millä pelaako he mukana siinä kisassa. Mutta hekin voi olla ihan kovia luita siellä. Et heillä on kuitenkin semmoinen, mun mielestä semmoinen henkinen kantti, he on osoittanut sen näissä EM-kisoissa, että paineen alla pystyy nimenomaan niin kuin parhaimpiinsa. Niin mä toivon, että kotiyleisön edessä niin he siellä sitten näyttää, että täältä tullaan.